Hei, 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 mitä täällä tapahtuu? Olin vessassa käymässä. Hei, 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 mennäänkö me bonukseen? Ei kai täällä noin. Hetkinen. Pikkunen. Eihän se riitä. Riitä. Pikkunen 50 haistelu. Ei oo vielä. Ai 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 ai. Ei. Trolli. Ei riitä. Eihän se riitä. Ei varmasti ei riitä. Trolli. Joo, 50 laittoi 70 panoksella jätin jauhamaan tämän. Ja äkkiä lähdin käymään veskissä, niin täällähän alkaa niinku tapahtumaan juttuja. Ei täältä jää ponaariin riittää. Mutta mennään avuun tähän joukkueen. Ei, se riittää. No, onks tää vaan? X3. What? Hetkinen. Mä en oo saanut X3 koskaan tästä pelistä. Anna nyt jotakin hyvää, please. Joo, tosi hyvä. Hei, vittia. Näin joulupäivän aamupäivänä, niin kehtäs trollata. Oi rähmäkä päällä. Kehtas rollata. Ei vittu. No! Sieltä! Hujaa! Pikkunen napero ees. Pikkunen napero. Niin. Paljonko siitä tulee? 300. Jotakin yli 300. Joo, joo, joo. Kyllä, kyllä. Se on karkan toontsikin vähän. No, sanotaan pikkusen myöhässä jakelee lahjoja, mutta päivän vuorokauden myöhässä, mutta parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Sanotaanko näin? Kyllä, kyllä. Ihan mukavana perin. Suurin voitto meikäläisille tästä pelistä. 100x on tullut jotain, 150x tullut, mutta tämä on nyt tähän mennessä suuri. Mutta edelleenkin. Tuossa kohta pitäisi lukea tässä näin. Eikö se ole 7000x on tästä pelistä maksimivoitto. 7000x, niin se nyt vielä on aika kaukana kyllä. Mutta otetaan tuokin vastaan, totta kai. Hyvä napero, hyvä napero. Aha. Tämähän syöttää. Meillä on 4 kimpat. Mitäs nyt? On tullut syöty. Voi vitja, että on tullut syöty. Muuttuu. Skinkkua ja kaikkea. Skinkkua ja kaikkea herkkua. Kylläpäs nyt. Nyt niinku rullaati rullaa. Tämä taisi kyllä röllätä. Tämä taas sulla röntti. Kuuluu vähän semmonen kutiin. Odottakaa vaikka nenään pistoksia. Ei tämä ei tee monaari kyllä mennä. No, jännittäkää te, minäkään nenään pistoksia. Kyllä tässä nyt pientä semmoista liekin
liekin tynkää niin kuin on havaittavissa Gargantuunsissa. Ehdottomasti. Mut hei, mä en nyt tämän enempää kyllä tässä ala ruveta rykimään ja köhimään. Teillä on varmaan miellyttävämpääkin kuunneltavaa kuin meikäläinen niiskuttamista ja rykimistä ja räkimistä ja tursaamista ja tirsaamista. Tuota. Ei kun vaan mukavaa joulupäivän jatkoa kaikille. Ja syökää hyvin, toivottavasti olette syöneetkin. Pysykää suhtkoht terveinä, vaikka on vaikka ja mitään liikenteessä. Ei vitsi, että nyt on nimittäin kaikenlaista. On koronaa ja influenssaa ja normaaliflunssaa ja RS-virus. Joku epidemia on vasta aluillaan. Ja suojautukaa, pitäkää niitä kasvusuuntia oikeesti. Minä pidän aina, että mikään hengityspaski sen. Joo, tämmöstä. Mutta hei, onnea peleillekin, jos pelailette mahtavia megalomaanisia voittoja ja näin ikäästi, niin jatketaan tästä näin ja palataan ensi viikolla sitten ennen uutta vuotta astiaan uudelleen. Näihin iloisiin, hyvin mukaviin voittokuviin ja tunnelmiin. Urr!